Hei vaan ja oikein lämpimät onnittelut. Olette 100 000 vantaalainen koronarokotteen saaja. Olen Ari-Pekka ja tästä Vantaa, Länsi-Vantaalta kotoisin ja olen 39-vuotias. Mitä ajatuksia herättää olla numero 100 000? Hieman hämmentävältä tälle työpäivän keskellä, kun piipahtaa tässä ruokatauolla rokotettavaksi. Niin osuin nyt sitten tämmöiseen väliin. Mietitkö hetkeäkään, otatko rokotteen vai et? Ei, kyllä se oli ihan selvä alusta asti, että on sitä tässä odoteltu jo pidemmän aikaa. Jos mietitään ihan taaksepäin, niin kuinka näkisit, että rokotukset ovat edenneet alusta tähän päivään Vantaalla? No, hurjan hienosti, että alkuun toki kun rokotusmäärät päivässä oli todella pieniä verrattuna nykytilanteeseen, jossa rokotamme kuitenkin useamman 1000 annosta päivässä, niin siihen nähden toki alku oli pienimuotoista, mutta tässä kohtaa niin tosiaan määrät ovat jo kohtuullisen hyviä ja sitä kautta kun rokotusmääriä pystyttäisiin nostamaan, niin toki sitten rokotusvauhtikin kiihtyy. Jokaista 1000 ei enää tuota niin juhlita, että se tarkoittaisi, että joka päivä olisi joku juhla, mutta isompia rajapyykkejä totta kai ja toivotaan, että sitä kautta se pitää myös vireyttä yllä ja intoa, että jokainen päivä vie eteenpäin kohti ehkä normaalimpaa tulevaa. Aikoja on hyvin saatavilla. Olemme pyrkineet avaamaan ilta-aikoja tällä hetkellä työikäisille. Myös viikonloppu- ja pyhäaikoja on ollut tarjolla. Ollaan pyritty avaamaan aina uutta ikäryhmää kohden myös riittävästi niitä vapaita aikoja, jolloin sitten heillä on ollut jonkin verran pelivaraa siinä, että minkälainen aika mahdollisesti työnkin puitteissa sitten sopii. No, meillä on ihan superhieno tiimi, porukka täällä tekemässä tätä työtä, eli meillä on todella sitoutunut henkilökunta ja hyvä porukka. Ja sen lisäksi kuntalaiset on aktiivisesti lähteneet hakemaan rokotuksia, mikä totta kai mahdollistaa sen, että kaikki ajat tulee käytetyksi. Meillä on meidän kiintiöt rokotusmääriin nähden niin jatkuvasti niin kuin täydellä teholla käytössä. Ja sitä kautta ollaan päästy reippaasti etenemään aina matalampaan ikäluokkaan. Toki niin, että ihan kaikkia edeltäviä vanhempia ikäluokkia vielä ei olla rokotettu, mutta heidän ajanvarausoikeushan siellä edelleen säilyy. Eli sitten jos se juuri siihen kaikkein niin kuin ensi alkuun omassa ikäryhmässään ole ehtinyt, niin toki pääsee sitten perästäkin vielä. No pakkohan se on kysyä, että koska on koko Vantaa rokotettu? Vaikea sanoa. Jos tätä vauhtia mennään, niin ensimmäiset kierrokset varmasti kesän aikana on hoidettu. Mutta siihen toki sitten näiden kakkosannostenkin osalta niin vaikuttaa se rokotteiden saatavuus. Eli minkä verran maahan tulee rokotteita, tuleeko muutoksia rokotusaikatauluissa tai muissa. Eli kuten tähänkin saakka, niin mennään aika hetki kerrallansa ja valtakunnallisia ohjeita noudattaen ja siitä se kokonaisuus muodostuu.